tuossa? Tässä on siinä on 12 litraa vettä ja sitten siinä on 16 kiloa jauhoja. Et se painaa kyllä varmaan 25-30 kiloa. Tuohon uuniin mahtuu 9 leipää tuossa. Ja sitten uuni kun lämmitetään, niin siinä on myös semmoinen, että jos esimerkiksi talvellahan, kun sitä lämmitetään uunia melkein joka päivä, niin silloin ei tarvitse varustautua niin kuin siihen leivän leipomiseen, koska leivän paistolämpötila on aika korkea, niin silloin se lämmitetään jo edellisenä päivänä, että se uuni kerkii niin kuin tavallaan varautua. Se varaa sen lämmön siihen itseensä ja seuraavana päivänä se sitten lämmitetään. Ja sitten jos on hyvä uuni, niin sitä ei tarvitse lisätä, mutta yleensä niin siihen voisi lisätä sitten, niin kun ensin on ne koivuhalot siellä, niin sitten sen jälkeen niin tämmöisillä leppä- ja kuusihaloilla tämmöisillä pienillä, niin sitten semmoinen niin päällyslämpöinen tulee siihen. Ja sitten se, että se niin on siellä paista. Se pohjalämpö tulee siitä koivusta, kun ne pallaa siellä. Kun hapake laitetaan taikinahti, se on tiinu, mutta minun tiinu on tämmönen niin sanottu melkein kuin vanna. Koska sitä kun alustetaan, niin silloin on hyvä, että on semmoinen laakea astia. Että happeessa astiassa enhän ne on ollut niin kuin taikinatiinut, niin kuin korvoja, mutta niissä on hirveän hankala alustoa. Että saadaan se kiinteäksi sitten se taikina sitten, kunhan se on ensin se juuri hapaantunut. Eli tähän pannaan vettä ja sitten se hapake. Ja sitten siihen pannaan ruisjauhoja sen verran, että siitä tulo semmoinen ihan vetelä, siis semmoinen litku. Ja sitten se jätetään, minä nyt jätän aina sen 18 tunniksi niin kuin sitten tekeytymään. Että se saa niin kuin se juuri lähtee, niin kuin, tai siis se hapake lähtee siinä ja se sitten niin kuin happamoittaa sen koko sen liemen, mikä siinä on. Ja sitten sen jälkeen, kun se on noin puoli vuorokautta ollut siinä, niin sitten mä alustan sen, eli panen siihen suolaa, yleensä käytän merisuolaa. Ja sitten panen ruisjauhoja niin paljon, kun siitä tulee semmoinen sopivan kokoinen taikina, siis semmoinen sopivan paksuinen taikina, että ei liian paksu eikä liian ohut, tai siis semmoinen liian vetelä. Monta kertaa mä tahon tehdä liian niin kuin semmoisen tiukan taikina, että mutta sitten nyt on opetellut vanhemmiten jo sitten tekemään semmoisen niin kuin suht kohta. Ei nyt hirveän löysä, mutta semmoinen sopiva taikina. Ja sitten kun se taikina on tehty, mä ripottelen jauhoja sen pinnalle ja sitten teen käellä niin kuin semmoisen niin kuin ristin siihen päälle. Eli tavallaan mä siunaan sen leivän, mutta myös siitä rististä on se, että siitä näkee, milloin se on kohonnut sen taikina. Eli se risti niin kuin tavallaan, kun se on ollut aika syvä, monta senttiä syvä niin kuin uoma, niin se sitten tasoittuu. Ja siitä näkee, kun se on kohonnut, niin sitten voi leipoa. Ja sitten siihen leipomien aloitukseen, kun tässä ei ole hiivaa, niin se vie vähän kauemmin, eli se on semmoinen siitä alustuksesta niin semmoinen 8-9 tuntia, niin sit mä leivon. Se on aika hitaasti näitä numeroita. Eli tähän keskelle vaan. Ja sitten kunnoittaa. Tästä ympäri. Sitten hankalampi tiputtaa. No niin. Hyvä. Varmaan ainakin, mä luulen, että likemmäksi 20 voi tulla, koska tässä on viimeksi oli 14 kilon taikina, siitä tuli 16 kiloa. Tai 14 kiloa jauhoja. On siinä sitten vettä lisäksi vielä. Panit vaan jauhoja siihen. Että minusta tuntuu, että tämä on aavistuksen verran liian löysä. Mutta se ei haittoo, kun myös saadaan se. Paljon sä oot siihen saanut jauhoja minimiä? Ihan hirveämiä. Niin. 5 kiloa niin kuin juuressa jauhoja. Niin. Se on siellä se tuulossa. Ei ole vielä kuule se. On siinä suuri osa kiinni vielä. Mä otan siitä tämmösiä länttiä. Hei, minä tiedän tällä tavalla näin. Kato Tarjalta mitä. Sitten tietyssä vaiheessa, kun sitä on niinku muokannut, niin se vaan niinku tasoittuu sellaiseksi, että nyt sen voi niin pyöräyttää. Niin, ja mahdollisimman laajaa kaarta. Automaattisesti yhden toisella käydä vaan pyörä. Sä käydät toisella. Mutta toinen on siellä reunassa. Niin, tietysti. Niin. Toinen on siellä reunassa, ihan kun se ohjaa sitä. Niin, on silleen vähän niinku. Niin. Tää on sokkaan veti. Ei, se menee tästä näin vaan. Näin.
Mä poistan ton myösen. Pannaanko haarukalla vai? Mulla on pistää vatkaimen pää, sillä pistelen. No niin, mä just puhuin, että grilli vartaalla tai tikulla. Mulla on itselläni vanha tuo puikko, joka on niin kuin paria vailla, niin se on mulla pistelyn, mutta nyt mulla on tällainen. Joo. Ja tässä testataan, jos leipälapio on huono, eli liian paksu, niin se tää ei lähetä sitä leipä tästä alustasta irti. Kaksi, neljä, kuusi, kahdeksan, kymmenen. Kaksi on kuunissa vielä. Niin.